Mistä päin maailmaa tän näköisiä kaverita oikein tulee? Ei nää muuta kuin hampaat. Morjens. Morjens. No nyt on hyvä väri. Ja nyt morjens. On, kunhan vaan ei lähde. Kato, missä päin sun panotakki on? Panotakki. Tää on lämpimämpi. Ai joo. Meni olkapääpumppuja tossa, kun kannoin tätä kassia. Menikö? Meni. No hyvä, pumpi päälle. Alright, lähdetäänkö me kohti kulttuuritaloa? Teillä on sen verran paljon tavaraa, niin tervetuloa sinne vaan. Oli tavaraa. Joo. Saatko siellä riisikakkua asussa? Joo. Laitat sen, tuohon, mikä tää nyt on tää? Ruokakoppa semmonen. Laitat sen. Ei mulla oo semmoista. No vittu. Juu. Juu. Saako vai eikö? Sen kun, no totta helvetissä sen nyt voit syödä. Jeps, alright. Joo, tänään vedetään. No, mikäs fiilis nyt sitten on? Fiilis on hyvä. Okay. Joo, ei oo tilaajia nyt käytössä. Eikö? Käytössä tämä. No ei oo. Fiia Volvo ois ollut kova. Joo. Älä mennä. Mun on kauhean ku sieltä. Mäkin liruti äsken. Näistä. Tuliko kakkoa? Ei tullut. Vastus ne ei saa. Joo, me lähetään. Tohi suuntaan. Ei tullut mullakaan. Ai sääkä et saanut. Okei. Okay. Voi vähän niinku Jari Lauteille. Hyvältä näyttää. Fleksaile vaan koko ajan ja tälle lähtee nestekin. Laita reittä vähän sen puristamia. Joo, puristalin reisiä vaan paljon. Morjens aina. Morjens. Näyttääks hyvältä? Joo, aina se näyttää aina hyvältä. Mennäs toi vaan. Näytä siltä edellä olevat voi auttaa. Joo. Jeps. Lappu piilo. Ei ole liputuspäivä. Takarinta. Se on tärkeä. Hei, menkääs vaan jonoon tuonne eteenpäin. Jep, hyvä. Jeff Watkins, pojalle hevosta. Hyvä Jarre, hyvä Väinö. Musta Jarre jännittää, hyvä ryhmä. Musta hymyily. Hymyily. Tämä on kyllä liikaa öljyä, vähän taputeltu ylimääräisiä pois, vaikka Jarre laitti vitusti enemmän. Vitusti enemmän. Katsotaan, kohta varmaan tulee tieto, että ekasta vertailussa. Pulssi 150. Väinö ekasta vertailussa. Hyvä Väinö. Ei tullut öljyt, saatiin korittua. Jeps. Tää oli tunti. 24 viikkoa odottanut. Oh, mikä siellä pulla on? Oh. Kyllä, kyllä. Pienet nuuhkasut. Hyvä. Mä hengittelen rauhassa. Odotellaan tietoa tässä näin. Tässä näin. Mikäs fiilis, Väinö? Heijäs. Miten sinä niiden pakaroiden öljytila? Pitäisikö sinne pakaroiden laittaa? Ei. Väinö ei ole tuon huumorin. Väinö, jos vähän katsot tästä. Se on kyllä aika kuivan näköinen, kato. Kato tuossa toi, että kyllä se vähän vois. Voi voi. Viesti, mä kysyn. Onko se ohjelmassa silleen eikä vapari vai? Joo. Miten meni? Mitä? Anna mennä vaan. Todellakin.
Pikiskää. No niin, tässä nyt ollaan. Siinä on siis hyvä jättänyt poikaa. Kiitos kilpailija. Vaporin tekee numerolla 14 tekee Väinö. Väinö ja Väinö muista pakaran. Ei vittu, jää pitää hyvä. Joo. Väinö lähti. Voimme vetää. Väinö lähti sinne. Seuraavaksi myös Jarre. Jarre. Väri. Ei valu, hyvin pysyy. Mä vähän taputtelen. Aikamoiset kuorin fanfaarit, jota Elmo sanois. Jari, älä sä jännitä. Mua niin pitää jännittää vitusti. Mä kuvakin kärissä. Se on Jari. Hyvä Väinö. Piti mulla yli minuutista. Noniin. Se meni niinku putkeen menee. Me luo, että mennään vähän lähemmin. Vapari jännitti niitä. Siis mulla oli yliaikaa se. Jep, nyt meillä on aikaa. Jep, vanha liitto. Tässä oli, oliks se Jare Kultsan löysin kilpailija? Kultsan löysin kunto. Niin, eikö Kultsan löysin kunto. Sitten taas täällä. Tässä voisi olla niinku Kultsan letkusin kunto. Vittu tsiikatkaan, voi morjien. Siinä on hämähäkin seitti. Siitä se kato lähti se idea sille internetille, verkostosta. Yleisen sarjaukko, Arttu Hakkari. Nätti on kyllä. 26 Jere Järven perä. Voi ne palkintoja. Palkintoja pitäisi saada. Et sä mitään palkintoja ansaitse. Niin. Kutsan löysin kunta. No Väinö voisi suukot antaa pakaroille. Molemmille pakaroille. Ja se hauis tuli siellä. Sieltä tuli Sivu hauis. Hanska. Sitten se bebe monster.
persooni. Siinä se on, siinä se on. Väinö ja Pakara. Ah, Pakara, hyvä väinö. Hyvä työskentely, hyvä väinö. Hyvä väinö. Se on vähän kohta päästä pissaamaan puolella. Tämä on muuten ihan uskenaamasta. Ja varo liitto. Mä innostun tässä. Ei jumala. Mä innostun. Ja Jare kviti. Mitä sulle sanottiin, hä? Kun sä löysin kun tässä on vitoneet. Niin, tokas verta on kuitenkin vitoneet. En tiedä milloin viimeksi on tapahtunut. Ei niinku monta kertaa. Kiitos. Hyvä Jare. Helvetin hyvä. Hyvä. Pitää lopettaa syöminen. Mitä tuntuu? Nyt on kumminkin työt tehty. Ja mä oon vielä järjestää sen pääsee. Tavoitteet nyt muutenkin saavutettu. Niin, nyt on saavutettu. Tuolla kunnolla mennään ihan me. Näin. Oli se selvä. Oli se selvä voittaja. On se kova. On se kova. Ajakas hän on vähän väriin. Joo, mäkin säätettiin. Mä innostuin tossa. Saa täällä itse. On se hulk. Niin sä sanot. Niin se alkoi vielä. Niin se. Kaksi vuotta sitten sanoi, että kahden vuoden päästä jos EM:t, niin. On se sanoa se mittainen mies täytyy sanoa. On se. Se on estaarika tossa. Vittu mulle. Mä oon tänään veikkaan meidän kaikki voittajat. Okay. Vittu kun tänään. Sun pitäis mennä kisaa kanssa. Niin sit joskus vuoden päälle, kun on lihan. Nätti. Voi vittu, hienoa jätkä. Voi helvetti, mä oon ihan vitu ylpeä teistä. Se on niinku ihan käsittämätön. Tiedätkö, mulla varmaan nää sykkeen laskee vasta niinku huomisiltana. Siis ehkä mä tuntuu ihan epätodistaa. Ja oliko se 18 pistet, niin se oli niinku selvä pistero kakkoseen. Oliko? Silloin oli 36 pistet kakkoseen. Sulla oli, mä en sit tiedä, mä flippasin siinä vaiheessa. En mä kuunnellut pisteet enää. Hyvä. Joo, mä menen putsa naama ite. Morjens. Kirkas ja voittaa. On se. On se. Se Kvarre varmaan odottelee meitä. Odottaako? Varmaan. Onko se nukkumassa? Se oli varmaan nukkumassa, mä luulin. Heti kun palkan. Joo, on tässä varmaan parempi. Saas nähdä. No niin. Täällä vedetään. Joo, täällä vedetään. Keskellä Helsingin katua. Kvarre, se on siinä. Tuossa on virallinen huoltaja, värien kusia, viimeistelyiden kusia. Tästä. Palautteet. jarkko.tyrvä@gmail.com ja vanha liitto. Tässä laittakaa Helsinki.fi, kun se sähköposti poistuu kohta. Niin se on hyvä. Joo, nyt Jarre on saanut näytteet syödäkseen. Se on vedetty nyt. Pokaalinkin sai säälistä. Jaine oli lauteilla. Jarre oli, hashtag Jarre lauteilla. Ja vanha liittovanhini taas yhdellä kilpailulla. Jarren neitsyys lähti. Ja nyt me Jarre haluaa tuon Oreo-seikin tuolta Burger Kingistä. Voitetaan suuntakoti kotikontuja. Kävetään tuon autolle muutaman 100 metrin, saadaan Jarren nesteet pois ja juodaan kahvit ja sit mennään LPG:lle kuvattavaksi. Pitää kuvaaja herätellä, silloin ei ole synttärit, niin meni vissiin vähän kovaa. Niin jeps, jatketaan matkaa taas tuossa. Kahvia. Kahvia. Jarren valinta. Siihen tommonen iso korjauseen. Jare tankka. Siihen limona. Joo. Tää on hyvä vettä. Joo, vettä. Edellä. Syöks täällä? Joo, syön täällä. Ei korvitaisi, kun niitä on. Jare mujautta. Ja sitten ruokajomahan vesi. Ja vanha liitto. Ettei vaan tuu kaloreita yli myös. Double Steakhouse. Oi oi. No on nuoli sitä, nuoli sitä. Voi olla. On muuten. On muuten pikkusin toista, mitä ne on mäki euro hampurilaiset, mitä Jarkko on saanut. Voi vittu. Se oli muuten viimeinen kerta. Se oli siinä. Oho. Jarre tankkaa. Tuossa tankkos. On muuten hyvä. No joo, kyllä näyttää. Hyvä tykitys. Mm. Menossa mukana.
nahka. Näin nyt on. Ohutta nahkaa. Mm. Vähän majoa huulissa. Vai. Ja äijäi. Taneli sanoisi äijäi. Mä otin ton. Ton. Tarvitsi ton. Ja vähän muitakin. Toi on Jarkon toi, mikä on rinkki. Jarkko saa sen. Siitä voi sitten valita. Joo, tosta. Mielen mukaan. Ja sitten kahvia. Ja mun muki. Jaren pleikkari muki. Kyllä. Se on Jaren muki. Äi, äi. Jeps. Kahvia. Kahvia. Kutti. Kutsus. Kutsus. Oi, oi, oi. Kutsus. Ja kahvia. Ja sellu. No sellus. Ja Helsinki. Ja Olympiasotsi tai kaikki. Onpa hieno näköinen tää päivästys. Tää ainakin kun aurinko olisi läpi kattoo. Niin kyllä. Joo, kyllä. Joo, en mä. Hanska näkyy. On väärin. No ja on pehmeä, kyllä voi voi, on pehmeä. Mä oon kyllä tosi pehmeä. Haluatko vielä maistaa? On pehmeä. On pehmeä. Aivan. Jaha, vitamiini. Olis. Oli katsot kaiken vähän tuolla. Onko ne epillerit? Ensi meidän koneeseen. Onko ne epillerit? Ei ne kyllä ole. Lisää ainevaihduntaa. Mm. Vähän estrogeenin väliin, ettei ole niitä estopitoista. Tulee LPG:lle. Tää on magnesiumitoista nähdä. Mankkuu. Se rentouttaa hermosto. Joo. Jarrihan rentoo. Menee flegmaattiseksi. Vitu aittoo. Oven pitäjä, morjens. Kahvasta kiinni, täällä vedetään. Maso Beach tossa noin. Jos ei muuten säätä kato. Oi järjestä. Morjens. Väri valmaa. Kaikki kusee, kaikki kusee. Vitu aittu. Tää siellä on mestari. No osattaa vielä ihan. No se, tolla värillä ei nyt paljon enää kuvia kuule otit, se oli siinä. Ja lauteille. Joo, ja Jarre lauteille. Vittu kokispullokkaille kaikilla. Joo, vanha liitoitu. Tuosta noin. Vittu on Hulkin värit. Ihan vihertävä. Kun kattoo tästä. Jare ilman väriä. Jare värillä. Jare ilman väriä. Ja vitossia. Vitossia. On suoma. Ja Väinö voitti. Ja Väinö voitti. Väinö ja Väinö. Champion! Anteeks. No, pataattia vaan ja Jarella maksapateet. Ai ai ai. No, jälkiruokaa kroosetti ja Karjala piirakka. 2 kappaletta jäi. Tossa on vielä yksi. Oho. Et kai se nyt saa tänään Karjalan piirakan päälle laita maksapateet. Mitä vittua laitan? Haitsi noin Tokmannista tarjouksella. Ei oo Tokmannista. Tässä viiniä kanssa. Oho. Tää käynnit uudestaan. Vähän kuivataan. Saa kilpailijallista. Jarre voi kuivattaa. 2 päivän putki. Ei, kumpis näistä nyt laitetaan videolle ja kumpi ei? Mä en tiedä. Pitääkö niitä omat videot? Mä loppuun. No niin, minä ainakin tiedän. Minä mieltä Samolin näitä videoita. Aha, no tee sä. Joo, sitten tuolla on. Tuolla on, jep. Ja Akka, morjens. Mitä? Okei, let's eat. Let's eat. Kiitos. Nyt alkaa liitto tässä pikkuhiljaa. Kärvistelyt alkaa tiukkenemaan, niin sit pitää laittaa vähän volyymia. Tää vanhenee volyymia. Ja sitten kun tää homma lähtee, niin sit pitää keittää kahvia myös, vai mitä kuoreita? Kahvia. Kahvia. Joo, mennään sitten keittää vähän kahvia. Meillä on tämä kaveri. Mitäs sun batatelle kuuluu? Ai vittu, onko se lauta siellä vielä? Tuossa on noita. Mä luulen, että on mahassa. Hei, pihvi meni jo. Pihvi meni? Joo. Hyvä. No, mitäs toi on tossa? Ei muuten, älkoo hyvä. Ei, älkoo. Saisit kuule älkoo ostaa tittarilla seuraavan kerran, kun sä näkee. Lepäin näköön. Pakastaa älkoolle. Älkoolle. Laitetaan pakkasen älkoo saan. Älkoo laittaa minuutiksi mikroon. Ja älkoo toimittaa. Älkoo se laittaa ne älkoolle. Jeps. Mitäs Jari seuraava? Mulla on kakku. Antimia. Mitä kakku? Kakku. Niin sä olet kakku vielä. Aha. Se on puoliksi mennyt.
No näköjään. Sitten venataan puoli tuntia taas, niin menee toi loppupuolis. Joo. Ei, mutta kun lisää kahvia sitten vaan. Kahvia. Kahvia. Joo, tänne vedetään ja... Liitto tosiaan soi täällä, että... Vanha liitto. Kyllä. Onks hyvä? On. Tää on niinku suoraan sieltä kahvilasta. Kuka? Kahvila? Joo. Ei kun akka teki, kuoreakka. Kyllä. Joo. Kahvia. Muokka teki noin mokkapala tossa noin. Ilmoitus niitä kukaan syönyt. No ei kai, no oikein, mä oon sanonut biisi. Ja omaa suoritukseni kyllä. Ei ole minäkin. Herra Petty, herra ottaa reserviä siihen. Se on katsot, kun ration, rationi. Vatsalaukko oli niin pieni. Kuore on täällä. Kello tulee 12 tuossa. Vieränen pitäisi pikkuhiljaa poistua tässä, kun työaamu on huomenna. Ja meidän vieras ei pysty. Kuore ei pysty seisoo suorassa. Kuore, seisoo suorassa. Jare, seiso suorassa. Haluatko sä ottaa bulls? Bulls. Ah. Bulls. Oi ai. No niin, Kuore, katsotaan sun mätisäkkiä. Mä kuljuttelen sit. Mätisäkki. Oi ai. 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 Ei nyt ei lyö. Ei pysty. Tosta noin. Pohva. Morjens. Meillä on muuten samasta kohtaa tästä hyvä kuva uudet vuodet. Me kolme, joo, on tässä. Ne paska haise. Nyt vaihtuu. Ja joo, pitäis varmaan tuuletta vähän. Vittu tämä kohdi. Ei morjens. Onko sulla paha olo? Väsyttää. Oho. Tuleeko joku tekee mut työvuoro huomenna? Mennäänkö saunaan? Joo, laitetaan sauna päälle. Nyt. Voisi tulla soijaa. Hei, kiitos. Kiitos sulle. Kiitos. Kiitos nyt sitten kuitenkin. Hyvä huoltoja. Kiitos. Joo. Öljymaakari. Joo, varsinainen. Joo. On se semmoinen varsinainen öljymaakari oikein. Morjens. Tänään. Sokerihumala, se on jännä. Tänään kattosta. Kat. Minä pinki. Kat. Muna vaahtoi.